Mä oon viettämässä tämmöstä viikon lumilomaa Ylläksellä ja pääasiassa tää reissu on enemmänkin niinku laskureissu, mutta ajattelin, että kyllä tässä varmaan viikkoa yhden pilkkireissunkin ehtii tehdä ja otin pilkkikamat mukaan. Kiva päästä pilkkimään kerrankin vähän kirkkaampiin vesiin. Tämän päivän pääkohdekala, tai oikeastaan enemmän sellainen toive kuin tavoite, niin on siika. En ole koskaan saanut siikaa pilkille ja semmoista lähden tänään tavoittelemaan, mutta ahven kelpaa myös oikein hyvin. Mulla on tässä nyt tämmönen piritys, että pieni kultainen morri päässä, sitten ehkä 40 sentin päässä Raptorin pystypilkki, jossa ei tietysti ole koukku, eli tää on vaan käytännössä painona. Päästään vähän nopeammin tonne pohjan lähelle. Ei tosiaan hirveästi ole kokemusta tästä siian pilkkimisestä, eli toisin sanoen ei yhtään. Mutta jos vasta-alkajan tuurilla voisi onnistua. Nyt mä aloitin tämmöisestä noin 3 metrin vedestä. Katsotaan mitä tästä tapahtuu. Jotain ihan pientä. Varmaan ihan joku pikkukala tai pikkukaloja on tossa pohjassa kiinni, mutta ei ne nyt kiinnostu mun morrista. Kiva olisi jotain saada. Päivän aikana ainakin. Tuossa on yksi porukka. Ilmeisesti joku perhe pilkillä tuossa vähän matkan päässä, mutta muuten koko järvi on tällä hetkellä ihan tyhjä pilkkiöistä. Nyt ollaan jo niin matalaset. Vois kokeilla vaikka näköpilkkimistäkin kohta. En ole koskaan sitä kokeillut. En ole päässyt kalastamaan pilkillä näin kirkkaissa vesissä, missä siellä jotain voisi näkyäkin. En tiedä näkyykö GoProssa nyt mitään, mutta mä yritän olla silleen, että ehkä vähän jotain näkyisikin. En ole koskaan aiemmin kokeillut näköpilkkimistä ja täytyy sanoa, että jos normaalissakin pilkkimisessä niin ajatukset siirtyy aika hyvin muualle ja arki niin sanotusti unohtuu kliseisesti, niin tossa se meni vielä ihan uudelle levelille. Että en tiedä kuinka pitkään tuossa yhtäjaksoisesti tuijotin samaa reikää ja kattelin hypnotisoituneena, miten se pieni mormuska siellä hyppi. Mutta valitettavasti ei tullut yhtään kalaa ruutuun. Olisi ollut hieno nähdä miltä se näyttää, kun se kala lipuu siitä alta. Lähden nyt kokeilemaan tosta vähän syvemmältä, jos ne kalat olisi pikkasen aktiivisempia siellä. Nyt siellä olisi heti kala pohjassa. Tuli heti haistele. Näkee, että se on ihan kiinni tossa. Ihan kiinni tossa mortissa. Nyt se on siellä. Tää on vähän isompi kala. Kato, siikahan se on. Siikahan se on. Hei, tavoitteeseen päästä.
siinä viereisen porukan kanssa tsempattiin toisiamme, että on täältä jotain kalaa saatava. Hei, onpa hieno homma. Se näkyy heti kun laskin tos, niin näkyy kaiussa, että joku kala siinä on pilkin alla. Ja kerran se kävi nyppäämässä ja toisella kerralla sitten jäi kiinni. Kultaseen pieneen morriin. Siikahan usein on parvessa, että niitä voisi tulla useampi, kun löytyy paikka. Siinä näkyy heti. Tuolta matalasta ei näkynyt mitään eikä tullut tärppejä. Nyt kun tulin tähän syvempään, tässä on 5 metriä, niin heti näkyy hyvin. Lähtee heti nousemaan. Heti tulee. Nappaako? Tuli nuuskimaan. Kyllä se varmaan ottaa. Vähän löi ohi. Siellä on nyt useita kaloja näkyy pilkin alla. Viimeksi otti, kun pidin tällä ihan paikallaan, niin pienen nypytyksen jälkeen. Täytyy sanoa, että oletin, että kun sai ton ensimmäisen siian, että siitä samalta reiältä tulisi vähintäänkin toinen ja ehkä useampikin, mutta tässä tapauksessa näköjään pro-pilkki on vähän valehellut, että siian pilkkiminen ei aina sitä, että pelkästään samalta reiältä nousee köytenä. Mutta mä lähden taas kokeilemaan pikkasen eri paikasta. Menen vähän syvempää tonne, toi varmaan syvenee jonnekin 6-7 metriin, niin katsotaan mitä siellä tapahtuu. Nyt on pikkasen isompi kirkkaan keltainen morri, mutta ei ole sitä pystypilkkiä tässä välissä. Mutta todennäköisesti tämä on sen verran painavampi, että on ihan riittävä tähän. Niin on sen verran aralla syönnillä, niin jos ne ottaisi tähän pelkkään morriin. Siinä kuitenkin kaiussa edelleenkin näkyy pohjassa kalaa, että kyllä on varmaan siikoja on. No, nyt on joku pieni. Varmaan ahven. Ihan pikku ahven. No, nyt on taas joku. No nyt on pientä. Melkein läpi näkee näistä. Mut hienot on sävyt. Makeet raidat näkee, että on kirkkaan veden kala. Ja mä uskon, että siellä on seassa joku siikakin. Katsoppa, kun näkyy vähän vavasta, se välillä nykäisee. Nyt se nykkii. Mutta ei ne jää kiinni. Mä haluaisin tommosen siian. Toisen vai? Niin, ja mielellään 3. ja 4. Sitä tuli vaan 1. Et on kodolta paistaa. Mä toivon, että saisi vähän useamman siian, niin sit olisi enemmän paistettavaa. Ja peräämistäkin. No sekin on totta, mutta... Mä oon saanut mun pappan kanssa tosi iso hauve. Ja, muistatko kuinka iso se oli? Varmaan tästä tähän. No se on ollut melko iso jo. Millä te saitte sen? Mä oon saanut tästä tähän. Sillä oli ainakin vähän iso kita. Hauilla on iso suu, ne syö toisia kaloja. Nyt siellä on pieni kala. Pieni ahven. Voi miten pieni. Tästä ei ruokaa tuu, tää on niin pieni. Oliko iso? Ei kun pieni. Oikeesti voi olla se. Nämä on niin sanottuja kukkoahvenia. Näistä tulisi kalakukko, mutta ei oikein mitään muuta.
On vähän liian pieniä syödäksi. Mut kattokaapa kun on hienot raidat. Juu. Mikä kala tämä on? Särki. Joku ahven. Ahvenella on raidat ja tommonen piikkiselkä. Sulla on piikki siellä. No nyt vaihaan pikkasen reikää ja heti tuossa näkyy pohjassa kala. Katsotaan mitä se sanoo. Onko sä siinä samassa kohtaa? Ei, mä vaihaan, kato, mulla oli äsken tuolla. Pikkukopparointi. Miksi sä lyöt kaloja päähän toi pohjakauhalla? No, nyt, koska jos ne aikoo, nyt on isompi kala, nyt voisi olla siika. Ei, se pääsi irti. Se olisi voinut olla nyt siika. Oli vähän isompi kala nimittäin. Mutta sen takia niitä lyödään, ettei ne sitten kidu tossa turhaan. Tää ei oo kyllä sama kala, tää on pieni siika. Kyllä sekin voisi saada. Tää on kyllä niin pieni, että mä päästän takaisin. Semmonen. Pölskas vettä. Katsotaanpas olisiko siinä lisää. Usein siika on useampi samassa paikassa, on semmonen parvikala. Ei oo koskaan ollut tällaista yleisöä kun mä kalastan, täytyy sanoa. Täytyy kuva tulla ottaa. Päitä niin paljon reijät. Joo, siis yleensä täytyy sanoa, että yleisö tulee yleensä vasta niinku sen videon julkaisun jälkeen. Nyt on live-yleisö seuraamassa. Oi, kyllä päästään. Onko siinä kalaa? No, se on taas. Voi kun tulis niitä siikoja, mutta Joo. tää on tätä pientä ahventa. Tää on sentään jo pikkasen isompi kuin ne edelleen. Millä tulee? En tiedä, kannattaisiko tästä lähteä, kun Niin sitä samaa kalaa. samaa. Lähettekö sitä? Mä otan pidemmän videon vielä. Aika nätti. Onko saanut siikaa pilviä? En oo. Perholla on joskus saanut jonkun siian, mutta en oo muuten ikinä saanut siian. Iskä! Iskä! Tääkin on ahven. Iskä! Hän on nähnyt koskaan ketä Koveen kokoinen. jaa. Onko hieno hetki nyt? Ja katsotaan.